Nimeni on Marjo Kuusela. Mä oon ammatiltani koreografia ja tanssin sekatyöläinen. Olen opettajanakin toiminut aika paljon. Tänne tulee sellainen esitys, tanssiteos, jota en kutsuisi tanssinäytelmäksi, mutta tanssiteatterillinen teos nimeltään Vaikutetut. Se on lähtökohteltaansa oli oikeastaan vain nimi josta mä aavistin, että siellä on jotakin sisällä, ja kun aloin sitä miettiä, niin siinä oli ihan hirveästi sisällä. Tässä on mukana teatterin ihanat tanssijat, Miika ja Ulla. Mutta sitten meillä on myöskin jännittävästi maahanmuuttajia, neljä heitä nyt loppujen lopuksi on, joille koko tämä teatteri ja tanssimaailma on täysin vieras. Ja, ja, ja myöskin se, että, että, esitetään, se on, se on semmoinen outo asia. Mutta kun he on, heillä on omat kulttuurinsa, joissa on myöskin niin kuin omat liikke, liikunnalliset perinteensä, niin ne tulee tähän vähän mukaan ja se on musta hienoa. Ja näiden kanssa on ollut ilo tehdä. Se hurma, mitä ihminen kokee, kun se on mukana jossakin ja, ja se on liikkeessä. Koska liike, sillähän on, oikeastaan kaksi merkitystä, että se on tämä, mitä tanssia tekee, se on liikettä, mutta sitten on nämä isot liikkeet, joissa ollaan mukana. Ja, tuota, tämä käsittelee että vähän näitä molempia ja myös sitä, miten ihminen tuntee olevansa niin elossa, kun se liikkuu. Ja miten se tuntee olevansa myös. Niin kuin vahvasti niin kuin vähän itseänsä suurempi kuin se on joukossa. Ja sitten mulla on myöskin se tullut tähän mukaan, että, että tässä on yksi naishahmo, jossa vähän esikuvana oli Hilja Riipinen täältä 30-luvun Lapuelta, mutta tota, mä otan, hän on vaan niin kuin, ei hahmona, mutta jonkinlaisena esikuvana. Ja sitten syntyy se, että miten myöskin melkein kaikissa parisuhteissa, Kumpi vaikuttaa? Onko toinen vaikuttaja? Vai mitä? miten se parisuhde muodostuu? Se on tässä mukana. Minusta tämä esitys on sellainen, että tämä sopii kyllä ihmisille, jotka eivät ole niin tottuneita tanssiesitystä katsomaan, koska tässä on myöskin teatterillisia elementtejä. Ja toisaalta aika vinha vauhti tapahtumissa. Joo. Tervetuloa katsomaan.